Mä oon Paavo, mä työskentelen Palmialla turvallisuuspalveluissa. Mä itse aloitin noin pari vuotta sitten ja hain, koska kaverit suositteli mulle ja päättelin lähteä kokeilemaan ja on tyytyväinen. Mä sain Palmialla tosi laajan perehdytyksen, oli paljon koulutuksia ja sitten oli muutama oppivuoro. Aluksi vähän jännittiin, mutta kyllä se loppujen lopuksi lähti ihan hyvin käyntiin. Meillä on tosi hyvät etenemismahdollisuudet. Meillä on monta etappia ja on myös mahdollisuus päästä ihan esimieheksi asti ihan tavallisena kenttätyöntekijänä.